No niin, tervetuloa tähän askartelusarjaan Janne hakkeroi pakkeroi. Meillä olisi tällä tänään jälleen tässä Arduino pöydällä. Sitten meillä olisi tässä tämmönen potentiometri. Ja sitten meillä olisi tässä tämmönen pieni servo, minkä Kiinanpojat mulle ystävällisesti lähetti. Ja minä kun tietysti huomasin, että mulla on servo, niin silleen piti keksiä jotain käyttöä, joten mä pistin sen kiinnittää mun mikseriin ja pistin tonne Arduinoon vähän koodipätkää. Ja nyt mä pystyn säätämään volyymiä tästä. Eli kun mä käännän tästä, mä pistän ton stopille, niin ei tuu niin pirun kovaa tuolta. Eli nyt kun mä käännän tästä nupikasta täältä, tuo servo lähtee pyörimään. Nyt ollaan niinku puolessa volyymissa. Ja sitten päästään tonne asti, missä alkaa olla aika pirun kovalla. Ja sitten takaisin voidaan pysähtyä mihin tahansa. Eli tämmönen tällä kertaa. Mä vetäisin tänne ihan vaan en tiedä saako tästä mitään selvää, mutta ihan vaan käärin tommosen rautalangan ton volyyminupin ton tapin ympäri ja sitten jäykkä rautalanka siis ja se kiinnittää servon lapaa. Että. Sitten pystyy tällä kontrolloimaan volyymia. Ei tästä nyt vielä mitään iloa, kun yhtä lähellä tää nuppi on kuin tuokin. Mutta kuvitellaan, että tää voitaisiin tehdä langattomasti, eli tää Arduino ottaisi vastaan langattomasti jostain käskyjä, niin kuin esimerkiksi kännykältä, netin välityksellä. Tai että mä pystyn vetämään tämmösen domin tonne toiselle puolelle huonetta, milloin mulla on sitten niin volyymisäätö jossain muuallakin kuin tässä ihan niin kuin tämän mikserin läheisyydessä. Niin esimerkiksi tämmönen juttu. Mutta tässä Janne hakkerointi pakkerointi tällä kertaa. Ensi viikolla tehdään pommi.